niin, tervetuloa kyytiin. Missäs päin ajellaan? Tänään ajetaan Vääksyssä. Ja Vääksy on semmosessa paikkakunnalla kuin Asikkala, tuntee monet. Katsotaan vähän mitä kylän reitillä näkyy. Voisit mulle sitten vähän esitellä paikkoja. Kohta tullaan keskustaan täältä Anianpellon suunnalta. Päijät-Hämeen maakunnassa ollaan ja katoin 8000 ihmistä asuu tällä kylällä. Ja varmaan suuri osa sitten tässä kuntakeskuksessa, minkä nyt moni tuntee Vääksy nimellä. Vasemmalla näkyy Tokmanni, niin jos mahtokamera-alan näkyy äsken, ja oikealla vuosi pari sitten, mitä siitä on aikaa, S-Marketin uusi avattu, vanha purettiin pois. Pankki on apteekki suppeen. Synsamin silmälasi liike. Hieno S-Marketti kyllä. Sitten tuossa joku tämmönen lounaspaikka Jalmari. Jäi kameran taakse. Tässä on uusi S-Marketti. Ja Lehtimäen linja, niin pääsee vaikka Lahteen. SK-sentteri näkyy siinä takana, rautakauppa, ja Anianpellon koulu näkyy nyt tuolla oikealla. Anianpellon koulussa käydään, tai ainakin aikoinaan on käyty ykkös- ja kakkosluokat, ja kolmosluokasta eteenpäin tuolla toisella koululla. Tässä oikealla oli ennen osuuspankki ja vanha S-Marketin rakennus jäi tuohon vanhaan S-Marketin kohdille. Niitä ei enää ole. Oliko tässä jossain sekatavarakauppa, missä se yksi vanha ukkomäen tavara oli siinä Vasemmalle puolelle Yle Areenassa niin tosi tarina dokumentti. Elikkä löytyy tästä vasemmanpuolinen rakennus, mikä näkyy, niin löytyy Uskon liike tai kauppa, missä myydään kaikenlaista sekalaista tavaraa. Tässä näkyy sitten Vääksyn tori, kunnanvirasto. Kustaan tori näyttäisi olevan nimi. Kuntosali on tuossa edessä olevassa ruskeassa rakennuksessa. Apteekki sijaitsi ennen siinä kohdilla, mutta nykyään on S-Marketin kiinteistössä. K-marketti on. Ja taitaapa olla viinakauppa samassa. Alko löytyy ja R-kioski. Silloinpa sitä ei muuta tarvii. Jos menojalkaa rupeaa vipattamaan par 16. Taitaa olla talviaikaa, onkohan ainut anniskelun ravintola tässä keskusta-alueella. Kesällähän täällä on sitten vaikka ja mitä.
se oli vielä jokunen vuosi sitten tässä punaisessa rakennuksessa, mutta niillä taisi toiminta loppua, olisiko parisen vuotta sitten, en tiedä mitä nykyään, mitä toimintaa siinä rakennuksessa on. Etuvasemmalla näkyy terveyskeskus. Mites onko yöllä tässä mitään? Ei mahda yöaikaa olla toimintaa. Ja Oltermannin niminen palvelutalo, vanhusten palvelutalo näkyy tuossa oikealla. Täältä sitten löytyy hammashoitola täältä takana. Valtatie 24 menee tuossa oikealla. Kanavalahden veneissatama Mikkolan tie. Vähän kuoppainen tie, toivottavasti ei katsojia häiriä. Voukutus. Anian tiellä. Anian tietä pitkin ajellaan, eli Rantakulman tieltä käännyttiin Anian tiellä ja kerrostaloaluetta on tämä näin. Uutisista 90-luvulla Liisämäki-Kankaan murho, mikä edelleenkin nykypäivänä on selvittämättä. Seksityöläinen, kuka piti vastaanottoja, oliko työasunto muistaakseni Lahdessa Rautatien kadulla vai missä, ja tämä oli käsittääkseni hänen oma henkilökohtainen kotinsa. Löytyi asunnosta tapettuna ja tekijä on vieläkin vapaalla jalalla. Eli Aniantien päätymmäinen kerrostalo, tuosta takkaa niin menee polkutallukalle ja sitä uutisissa sitten spekuloitu, että onko tekijä liian sitten tallukan suuntaan lähtenyt vai mihinkään poistunut.
2016 vai mikähän vuosi mahtoi olla. Sulkeutui kun tuli tuo keskustaan tuo Bar 16 ja jälkeenpäin sitten rakennus purettu. Ja sittenpä tullaan takaisin tähän Vääksyn keskustaan. Hyvä. Oikein mukava, kun olitte kyydissä meidän kanssa. Ja tässä vähän harjoitellaan näitä videoiden tekkoja. Saa antaa palautetta, kommenttia vaikka tuonne alas, jos jotakin vinkkiä tai muuta on asian tiimoilta haluaa kommentoida. Ja kuvaillaan harrastusmielessä ja jos ei muita kiinnosta, niin ainakin itse. Mutta kiitos seurasta ja ollaanhan kuulolla taas videoiden parissa. Ei muuta kuin hei. On monen kuopan takana. Tämä. Vierasvenesatama ja ravintola Majakka paviljonkin. Ja huomaatte 1. joulukuuta, niin järven jää on vielä, järvi ei ole vielä jäätynyt kokonaan. Satama on kyllä ahtojäätä työtänyt. Ja nyt ollaan siinä niin sanotusti Vesijärven puolella. Majakka paviljonkin lounasta on siinä tarjolla ja pizzua ja korea ja talviaikaa on suppeimmat aukioloajat, kesällä on sitten ihan vähän. Ja erittäin miellyttävä henkilökunta on kyllä. Jos ajelette täällä päin, niin käykää Majakka paviljongissa kaffeella. Ja ei ole kaupallinen yhteistyö. Vääksyn kanavaa. Ja entinen poliisiasema näkyy oikealla puolella oleva rakennus. Tässä näin. Tiedätkö milloin tuo kanava on valmistunut? En muista. Vanha nuorisotalo vasemman puolella keltainen rakennus. Ja koukataan nyt vasemman kautta ennen kuin mennään kanavalle. Kanava on valmistunut
1871, eli on varsin pitkäikäinen rakennelma ja ajetaan kohta siitä ohi. Seurakuntakeskus oikealla puolen, vai mahtaako nykyään olla edes keskus? Seurakuntakoti ainakin lukee, mutta vanha rakennus homeinen purettiin sitä pois ja uusi rakennettiin tilalle. Ja nyt tullaan Kalmarin uimarannalle, eli paikalliset, ainakin itse olen puhunut myös Sirkkusen ranta nimellä tästä uimarannasta. Ja muun muassa Anianpellon markkinat järjestetään tällä uimarannalla joka elokuu. Valtatie 24 menee tuossa oikealla puolella. Siinä eessä oli tuo vanha poliisiasema. Vanha poliisilaitos. Eikö ollut toimintaa yli 20-30 vuoteen? Ja sitten nyt tullaan siihen kanavaan, eli Päijänne yhdistyy Vesijärveen ja toki myös päinvastoin ja kesällä varsin vilkasta veneliikennettä. Ja tästä kun isommat alukset menee yli, niin sillat aukeaa ja puomit alas. Vesijärvi ulottuu aina Lahden kaupunkiin saakka ja Päijännettä pitkin päästään sitten jopa Jyväskylään. Kummakusjärven minä sanoin, sanoinko minä väärinpäin tuossa äsken. Eli tuossa oikealla puolen oliko siinä nyt Päijänne ja vasemmalla puolella sitten näkyy Vesijärvi. Eli Sirkkusen uimaranta on Vesijärven uimarannoista lämpimämpi kuin Päijänne kesäaikaa. Pienempi järvi, niin lämpimämpi. Ja majakkapaviljonkin onkin Päijänteen puolella, jos jotakin muuta äsken sanoin. Ja Päijänteestä lähtee sitten putki tuonne Helsinkiin pääkaupunkiseutualueelle, niin saavat siitä Päijänteestä juomaveteensä. Kanavan panimo ja Päijänne-talo museo näkyy tuossa oikealla puolella. Vesimyllyn museo löytyy, ei näy kameraa, mutta tästä kohi jos lähdetään tuosta kävelytieltä mäkeä alaspäin, niin löytyy sitten Vesimyllyn museo. Apteekin majoitus oikealla puolen. Pääseeköhän Myllytielle nyt kääntymään, onko lunta kuinka paljon? Vääksyn mylly sitten tässä oikealla. Hyviä tuotteita saa, kaurahiutaleita, jauhoja sun muita.
käydään siinä. Ranskalainen kyläkauppa, tuo pinkivärinen rakennus mikä näkyy edessä, ja tässä ollaan Väksy-linja-autoasemalla. Tuossa edessä olevassa rakennuksessa aikoinaan oli Impi-niminen ravintola ja kirjasto oli tuossa alakerroksessa. Nykyään mahtaa olla hoivakoti. Ja tässä näkyy tämä ranskalainen kyläkauppa. Koulupäivä on monelta ohi. Vasemmalla puolella näkyy sitten ala-aste, yläaste ja lukio. Aurinkovuoren koulu. Liikuntahalli vasemmalla puolella. Ja tästä löytyy kirjasto. Vanha linja-autoasema näkyy sitten oikealla puolella, mikä siirtyy sitten tuohon viereen. Ja entinen Siva-kauppa, mikä oli hetken aikaa, onko M-marketti vai mikä mahtaa tuossa olla? Makumarket. Mutta sekin sitten loppui. Vasemmalla puolen grillikahvio Elvis.
Jyväskylän tie Lahteen 26. Sitten jos Jämsä aluaan 91 kilometriä. Kamera ei näkynyt, mutta tällä puolella järvi on jo aivan jääkannen alla. Kirkolle matkaa, kirkonkylälle niin sanotusti. Eli sieltä kirjaston kohdilta olisi sitten lähdetty, niin olisiko semmoinen 5 kilometriä siitä kirjastolta suurin piirtein. Entinen Esso oikealla puolella, nykyään AD autohuolto. Niin, sitten tullaan aika legendaariseen hotelli Tallukkaan ja tässähän on ollut vaikka sun mitään vastaanottokeskusta ja hotellitoimintaa ja Jyrki Sukula teki joskus ohjelmaa niin kuppilat kuntoon tai hotellit kuntoon teemalla, niin kävi vierailulla muun muassa tässä Tallukka hotellissa. Päästään mäki alas, niin tien toisella puolen sitten golfkenttä.